Tervetuloa aikamatkalle vuoteen 1779. Per Hilleströmin maalauksissa ajan säätyläiset viettävät musikaalista iltaa hämärässä huoneessa ja pelaavat korttia hieman valoisammassa tilassa. Jossain säätyläiset ovat usein myös tarttuneet Dagfrid Allehandaan, joka oli 6 kertaa viikossa Tukholmassa ilmestynyt sanomalehti. Perjantaina 7. toukokuuta 1779 Dagfrid Allehandan etusivun yläreunan täytti runo. Kyseessä oli muistoruno Everstinna ja vapaaherratar Flemingille ja tämän pienelle pojalle. Vapaaherratar Fleming oli omaa sukua Leijonhufvud, ja hän oli kuollessaan 24-vuotias. Hänet oli elokuussa 1777 vihitty 20 vuotta vanhemman Everstin kanssa. Avioliitto oli tuonut hänet Viaporiin. Siellä hän synnytti 27. päivän maaliskuuta 1779 pojan, joka ei elänyt montaa päivää, vaan kuoli yhdessä äitinsä kanssa 5. päivä huhtikuuta 1779. Hautajaiset pidettiin Helsingissä 5 päivää myöhemmin. Runo ymmärrettävästi huomauttaa, että niin köyhät kuin rikkaatkin kohtasivat ikäviä asioita.